tuolla. Voi vittu, se on hyvä ampuja. Saatana. Täällä on niin saatana kylmä. Mä oon munkin puoleksi kukkelipää. Joo, saat A. Ei tuo pieni lennä, ei millään. Tässä hakee kohta se sniperi. Saakeli se on roomet. Se on roomet. Mä käytän tätä pientä. Mä oon käytänyt koko ajan tätä pientä alkuun. Nyt täältä iso paska. Se on yhdessä pisteessä poikki, niin mä kaskasen 1 pisteni poikki. Eli joo, mulla on tässä itelläni on radiopuhelin perkele. Voi saatana tuo suutaan mua. Ai saakeli, osuu kästeen! Ok, jatkuu! Mä pahain saakeli se tehostetu sniperi kohta. Ei toi tähtää hyödytä aina. Toi äskeinenkin oli aika suuri. Ei niin, se lenti ihan suoraan. Tää pieni rätkii saakeli, minne saa? Crap. Saatana, ammutaan 2 panoa. Ei lähde sekään. Joo, jalkaa! Ei! Hitti, jos toi upsaa, jos tullut ettei jos osunut. Jep. Nyt kuulesko meidän russikka? Eipä se russitakaan. Nyt voi se russikka. Ihan haulikolta pussuttaa. Tuokin on sun selkää. Hui hitsi! Ihan just pään vieressäni. Niin. Osu! 4-3. Osu! Ei oo tällaiset aseet, sulla on 3 pippuja. Parempi. No, jes. Minulla oli se 1 ase eilen. Joka paska.
kertaa. Joo, mulla rupee tilaa loppu, niin lopettaa. Vittu, saakeli. Pitäisi tänne koppiin, mutta snaiperille panoksen. Nyt kun lähdetään ampuu sitä päähän. Alkaa! Se on jo käynnissä! Kuppikin ottaa tässä. Saatana seisokki. Tehdään tässä.